Sieltä lähtee melkoiset hörinät. Tämähän tuolla korvautella nostettiin tähän paikkaan. Ja eka yrittämällä liian helposti lähti käyntiin. Kerropa Kauko vielä, mitä siinä pitää tehdä käynnistyksen aikana, kun tuo Martti käyttelee tuolla vipua. Ja nyt kun se ei ole toimintakunnossa tuo generaattori, niin hän säättää nuo kierrokset, niin se on käsikäytöllä kierrosten sääntö. Tuolla isolla pumpulla, niin sieltä pumpattiin polttoaine. Joo, siinä on Kaukolla tuollainen iso käsiripa, niin se sillä pumppaa vähän polttoainetta, mutta kuvitelkaa, tää on Amerikasta, eikö tää amerikkalainen kone? Joo. Se on tullut tosiaan sinne Vaalaan ensinnä ja sieltä siirretty sitten Säkylän tehtaalle. Ja 2004 vanhapoimamiehet kävi katsomassa siellä ja se lahjoitettiin sitten vanhalle voimalle. Se oli melkoinen innovaatio. Tuolla isolla Kotwald-nosturilla se nostettiin ja siitähän katkesi silloin jalat, se meinasi kaatua koko nosturi. Ja silloin yöllä minäkin olin paikalla, niin mehän tarvittiin Pakkalaan iso autonosturi ja Suonnon Timolta iso kaivinkone, että se saatiin sitten tänne paikkaan. No niin, kiitoksia Martti haaskata polttoaine. Ja sitten Anniina Nikula. Tää on sinun kone. Kuinka moni teistä on matkustanut lättähatulla eli DM7? Aika moni. Teillä on nostalgisia muistoja. Nimittäin tämä on lättähatun moottori. Tää on tehty kun mä luen. Se on Valmet Diesel vuodelta 1939 ja 180 heppaa ja Linnavuoren tehtaalla tehty. Ja tunnetko sinä Anniina tämän moottorin sieluelämän? Totta kai. Se on erittäin puhelias tämä Anniina. Ja mitä meinaatta? Saako Anniina käyntiin tämmöisen lättähatun koneen? Saa, huudetaan tuolta. Nyt tuli sulle paineita. Kokeillaan. Tuumaan on vähän kauan. Kaukolle pikkusen aplodeja. Tämä on ollut Rovaniemen sairaalassa. Rovaniemen sairaala entinen paravoimakone ja tässäkin on generaattori perässä ja katsotaan lähteekö se käyntiin. Miten on Hannu? Hannu herralla yrittää. Kokeillaan. Englannissahan tehtiin paljon näitä Lister-moottoreita ja tämä on vuodelta 1925 tällä on semmoinen harvinainen tarina, että tuolla Turun saaristossa on semmoinen saari kuin Seilin saari. Ja siellä on Suomen ainoa spitaalisairaala ollut ja se on siellä toiminut varageneraattorina myöskin, eli sillä on tuotettu sähköä. Ja nyt hyvät ystävät, me katsotaan, tuuppa Maunokin katsomaan, että saadaanko nämä lamput syttymään. Nimittäin täällä tänään tuotetaan pörssisähköä nyt. Oliko se Kauko niin, että pörssisähköä tuotetaan ja näitä listereitähän on tuotu Englannista monenlaisia moottoreita, mutta nyt Martti Nikula, niin katsotaan, sä annat ryyppyjä näin iltapäivälläkin, kirkasta ryyppyä. Nyt katsotaan, lähteekö listeri käyntiin ja syttyykö lamput.
Paavo Mikkosen avustuksella sieltä Ruotsista tänne vanhalle voimalle. Ja tää on tää oli oliko tämä Kauko 2-tahtidiisseli? 2-tahtidiisseli ja siinä on kuulapääsytytys, niin nyt tarvitaan vähän sitten kuulapäitten kuumennusta. Onko kellään makkarapakettia mukaan? Eikö ole kellään, niin olis pojat vois samalla grillata itselle päivämakkarat tuossa, kun siellä on aikamoiset tulet tuolla. Se on kuulapääkäynnistys, niin tuo käynnistyskuula, niin se pitää saada ihan hehkuvan kuumaksi, jotta kone saadaan käyntiin. Tää on siis Polinteria vuodelta 1930, eli kohta se on 100-vuotias tämäkin kone. Ja Ruotsin armeija on käyttänyt tätä konetta myöskin varageneraattorin pyörittämiseen. Ja tämä ei ole ihan semmonen nopeitten miesten kone, eli se kestää jonkun aikaa, niin kuin nuo maamoottoritkin, niin kestää jonkun aikaa, niin kuin se lähtee käyntiin, koska pitää saada hehku. Miksi siinä, Martti, tuossa yleensä on noin paljon isommat hehkut kuin muissa? Lähtee varmasti käyntiin. Ai, se on sen takia isommat hehkut tuossa yhdessä kuulassa, että lähtee varmasti käyntiin. Katsotaanpa. Kyllä nämäkään miehet ei ole poliitikkoja, niin heidän lupauksiin pystyy luottamaan. Arvoisa yleisö, täällä Perinekeskuksen alueella seuraatte vanhan voimakoneiden esittelyä ja käynnistystä. Ja meillä on nyt täällä Polinterin kuulapää kohta hehkumassa. Ruotsalainen Eskilstunassa vuonna 1930 valmistettu Polinter-kone. Ruotsalaisillahan varsinkin tämä Polinter Munkel. Näillähän on pitkä historia erilaisten koneiden valmistajana ja on sieltä tullut myöskin traktoreita. Tuolla traktorikentällä on muun muassa se lankkuraktori, lehti nimeltään Lankku, niin se on Munkel Polinter. No niin, nyt kokeillaan. Siinä on tuommoinen käynnistyspyörä, vauhtipyörä lähellä. Katoppa kun siellä Kauko pyöräyttää, siellä pannaan sopiva puristus noihin mänttiin, sitä puristusta säädellään, tuolla Kauko säätää ja siellä kun on sopiva puristus, sitä pitää löysätä, jotta se saadaan sopivasti käyntiin. Nyt siellä pannaan noita puristushanoja vähän pienemmälle ja katsotaan starttaako se. Tuleeko ainakin semmoiset, että kyllä noilla muutama heikko pystyisi polttamaan. Ja nythän ei ole onneksi kulovaroitusaika meneillään. Katsotaan lähteekö käyntiin. Siellä Martti antaa vähän polttoainetta sinne. 2-tahtidiissel. Isommat tulee kautta, että
Ja annetaan muuten raipuvat aplodit näille Nikulalle, Herralalle. Ja nyt siirrytään hetkeksi tänne